Hei taas kaikki, tässä Onni täällä näin jälleen kerran uudella viikkoale videolla. Ja tällä kertaa meillä on taas jälleen kerran aika tylsä viikko. Että alennuksia meillä on aika hyvin ja tollain noin, mutta muuten meillä on vähän heikompi rahan tekopuoli, että perustavoilla mennään. Mutta meillähän on täällä tämmöinen hieno punainen sähköinen ajoneuvo täällä kasinolla voitettavana täältä pyörästä, jos tämmöinen sähköinen masina sattuu kiinnostaa. Ja totta kai laitetaan rahoja chipeiksi tuonne kasinotilille ja otetaan ilmaiset chipit sinne tilille myös talteen. On pahan päivän varalle sitten niitä kivouksia siellä. Ja sitten kunnon pyöräytystä meillä tuossa ja siellä saadaan RP:tä sitten vähän tonne lisäksi sen suuren muunkin päälle, mitä sitä jo valmiiksi oli. Mut tarjouksia, niitähän meillä löytyy Legendary Motorsportin sivulta. Täällähän meillä on tuo uusi Visake oleva ajoneuvo tarjouksessa, eli tämä uusi auto on meillä sitten edullisemmin. Sitten meiltä löytyy tuo LM87-malli, yksipaikkainen rata-auto sitten täältä myös tarjouksesta. Ja sitten meillä on täällä Urea, tuommoinen urheiluauto täällä myös tarjouksessa Legendary Motorsportin sivustolla. Kuten myös sitten meillä löytyy tuo Baaler ST-D ajoneuvo sitten täältä myös tarjouksesta oikein kivasti. Sitten hypätäänkin tuonne Warstockiin ja täällä meillä sitten on tarjouksessa tuommoinen hidas Patriot Boltti, tuommoinen hidas monilla aseilla varustettu pikkupaattinen. Ja sitten meillä löytyy tuo Barraga oleva jeppi. Ja sitten meillä on toi Nokohtan lentokone täällä. Kaksi tuommoista erikoista masinaa, jos sattuu kiinnostaa, niin niissä on tarjoukset meillä täällä. Sitten täältä Simeonin Premium Deluxe Motorsportilta. Meillähän täällä löytyy tämä Trust-moottori, pyörä, pitkän matkan pyörä löytyy täältä tarjolta. Sitten meillä on Riata oleva hyvä kunnon maasturiauto. Siinä on hyvä ajoneuvo. Sitten meiltä löytyy täältä Hot Rod-tyypeille tuo Hustler löytyy täältä tarjolta oleva. Sitten meillä on vähän vanhemmille henkilöille sitten vanhempaa autokansaa, niin tuo 190Z oleva ajoneuvo täällä. Ja sitten myös vähän siitä välistä oleva sitten toi Torero ajoneuvo täällä myös sitten tarjolla. Luksusautolla meillä on tuo uusi hieno sähköauto ja sitten tuo City Maasturi täällä tarjolla ja tämmöisellä kuvia pohjalla on tätä tarjouksessa olevaa ajoneuvoa. Tietysti täällä voi maksaa vähän enemmän, jos siinä on jotain lisukkeita kiinni, niin kuin tuo maalaus. Ja tässä sitten meillä toisella puolella on perusajoneuvo, missä ei ollut tarjousta, niin se on meillä täällä sitten toisena tuommoisella värityksellä. LS Car Meetissä 8F Drafteri löytyy täältä näin. Jos tän haluaa voittaa, niin se on top 3-4 päivänä peräkkäin päästävä. Eli pari kaverin kanssa kun ajelee, niin se pitäisi hienosti onnistua yhdessä noita isoja ajellessa. Sitten meillä löytyy FMJ täältä koeajoneuvona ensimmäisenä. Sitten meillä on tuo Revolert oleva ajoneuvo toisena ajoneuvona ja sitten meillä löytyy tuo Liqueur
löytyy täältä kolmantena testiautona sitten kivasti. Ja uuden sukupolven pelaajille meillä on täällä sitten tuo Niopen ajoneuvo HS2V:n päivityksillä sitten koeajoneuvona siellä. LS Garnitissa kivasti sitten kokeiltavana. Ja sitten tuota, mitäs meillä onkaan? No, tuplarahalla, tupla RP:llä, Matt Rassoun hittejä, niitä saa tällä viikolla tehdä. Eli siinä on meidän rahabonusmeiningit. Tietysti GTA Plus jäsenillä se on nelinkertaisella meiningillä, mutta täällä meillä on sitten nämä energiapyöräajomeiningit. Sitten meillä täältä armeija-alueen vierestä löytyy meidän aika-ajomeiningit. Että se sieltä pääsee kivasti kruisailemaan niitä ajoja. Uuden sukupolven pelaajille oleva HS2V-kisat löytyy täältä pikku läpyrinttimajan luolta. Ja sitten perus RCA-pantit, ajomeiningit, niin nehän on sitten täällä pikkusella työmaalla, täällä taaemmalla kulmalla tällä kerralla sitten mentäväksi vauhdiksi. Ja sitten meidän kanvanihan löytyy kivasti täältä rannalta läheltä tuota naamarikauppaa. Tai naamarikaupan ja pizzakaupan paikan vierestä täältä nurkan takaa. Ja täällä meillä on pesismailaa. Meillä löytyy veistä. Sitten mä Battle Rifleä. GTA Plus jäsenille on minikanissa tarjousta, jos ei sitä ole vielä hankkinut. Appenizeria meillä on normaaliin hintaan. Ja sitten kaikille tarjouksessa tämä Combat Rifle löytyy sitten myös kaikille tarjouksessa. Sitten meillä on täällä pikkusia miinoja tarjolla. Meillä löytyy putkipaukkuja täältä ja kuten myös sitten noita granujakin täältä kasa löytyy. Ja sitten meidän tutut ja turvalliset body armorit totta kai aina hyvä käyttää autolta hakemassa vähän edullisemmin ja ne meillä täällä sitten kivasti tarjolla täällä rannan lähistöllä talon takana. Kivasti semmoiset herkut meillä siellä. Sitten Rockstar tarjoaa meille vähän pelimeininkejä täällä Rockstar Createissä. Ja täällä meillä on sitten toi Assault on the ATT-16 tuplarahalla tupla RP:llä. Ja sitten meillä löytyy Adversary Moden puolelta myös vielä nämä Extraction pelimuodot tuplarahalla ja tupla RP:llä. Sitten myös kaikille, keitä sattuu innostuttamaan tämä pelimuoto sitten, niin täällä niitä on 5 erilaista meininkiä sitten pelattavaksi kivasti. Elikkä tämmöinen pieni hiljainen viikko jälleen, että ei semmoista suuren suurta raha meininkiä ole tälle viikolle, mutta onhan siellä nyt jotain pientä ja hei! Kiitos kun jaksoit katsoa videon loppuun saakka. Muista jättää tykkäystä videolle ja totta kai jos et tilannut kanavaa vielä, niin tilaa ihmeessä kanava haltuun, niin pääset olemaan näissä uutisasioissa aina sitten ajan tasalla ja mukana, kun ne julkaistaan ja on nähtävissä meillä kivasti tuolta sitten kaikille. Mutta hei, kiitos tästä ja hei kun ensi kertaa. Kiitos ja hei hei!